Tervetuloa Bia Pro-sarjaan. Nyt mennään mun 3. kautta ja kautta on jäljellä vaan 32 peliä ja ylipäätään jaksoja on jäljellä enää noin 3 tai 4. Ensinnäkin nyt vedetään puolet tästä runkosarjan lopusta, eli 32 peliä jälleen runkosarjaa. Tässä jaksossa vedetään 16 peliä, josta mä menen 4 pelaamaan. Ja nyt se iso kysymys on, että saaks mä sen 100 maalia tehtyä tällä kaudella? Koska Gretzkin ennätyshän on 92, kukaan ei ole ikin saanut 100 maalia. Mä oon vähän luovuttanut sen pisteennätyksen suhteen, se on 215. Mulla on tällä hetkellä 109,50 peliä, mutta meidän pitää niin paljon simuloida näitä loppupelejä, että mä luulen, että se ei tule olemaan mahdollista. Mutta joo, tosiaan mennään tässä jaksossa vähän eteenpäin. Mä uskon, että mä menen Capsiin pelaa. Vähän tylsä jengi, ne ei ole voittanut enempää kuin hävinnyt. Niin katsotaan sitä, että ketä me mennään tässä pelaamaan. Tuolla Chicago vastas seuraavan. Pitäisikö mennä tuon Chicago-matsin seuraavaksi? Joo, mä teen niin. Sitten täällä on trade deadline, eli viimeinen vaihtopäivä. Vielä voisi periaatteessa kysyä tradea, jos GM antaisi, en tiedä. Mutta simuloidaan tuohon Chicago-peliin. Ja meidän ekan kauden seuraa vastaan. Tuntuu, että ne tulee melkein joka jaksossa nykyään meille vastustajaksi, mutta hyvä ottaa tosta noin matsi. 2-1 voitto Minnesotasta, 4-3 Nashvillestä ja 5-2 Washingtonista, eli Colorado dominoi. Niin kuin mä oon puhunut aiemminkin, meillä on ihan tykkijengi, mutta monta pistettä mun tietokone teki noihin peleihin? Ei monta, eikä varsinkaan maaleja. Niin nyt mun pitää mennä Chicagoa vastaan, laittaa verkot niin sanotusti töttereen. Eikö niin? Katsotko rallia? En mä kyllä oikein rallifani oita. Noniin, 3. erä, ensimmäinen erä 3. Kattokaa nyt, ihan täys dominointi. Toinen erä 5-1. Ehkä mä nyt vaikka Chicago vastas, niin mä nyt skippaan tämän pelin, koska ollaanhan me Chicagoa vastannut monta kertaa jo pelattu. Sen lähön jälkeen me johdetaan 5-1 tässä pelissä, ei ole kyllä mitään jännittävää. Otetaan sieltä 5-2 voitto. Ja näin, meidän jengi on ihan uskomattomassa tulessa. Ja sitten on vastas Tampa Bay Lightning. Oliko viime kauden hallitseva Stanley Cup-mestari? Ainakin Tampa Bay pudotti meidät Floridan kanssa konferenssifinaaleissa. Niin nyt on muuten tosi kova vastustaja. Mä menen itse asiassa kattoon nyt, koska tähän nyt pitää muistaa, että voittiks Tampa viime vuonna. Mä oon aika varma, että Tampa nosti kannua Vasilevski ja Kutserovin johdolla. Tilastokeskus, täältä näkyy noin palkinnot viime kausilta. Joo, ei mun siis tietokone tehnyt, joo, Tampa Bay voitti. Tampa Bay on itse asiassa voittanut 2 kautta putkeen niin, että molemmat Bia Pro-kaudet on Tampa voittanut. Eli Tampa on niinku dynastia ehdottomasti tässä näin. Noniin, mennään kaataa. Ja jos Tampa on noin hyvin pärjännyt, se on erittäin todennäköistä, että nämä äijät tulisi finaaliskin sitten vastaan. Mennään suoraan tuonne 3. erään, 2-1 johto, sieltä 2-2 ja nyt on täydellinen paikka. Täydellinen paikka mennä pelaamaan. Meillä oli näköjään Annunenkin maalissa. Tosta noin laitetaan. Mä tykkään. Nää on hienot paidat. Mennään noilla ja. Nyt tosiaan, mä yritän olla aika aggressiivinen tässä jaksossa. Tosi paljon maaleja. Tosi paljon vedetään. Haetaan se 100 maalia täyteen. Ei varmaan tähän jaksoon saada, mutta silleen, että me oltais siihen viimeiseen runkosarjan jaksoon sit hyvissä asetelmissa ja 100 maalia. Maka. McKinnon. Heti riisto. Siitä olisi ollut hyvä painaa heti ryystöltä. Makar. Laita mulle. Hedman. Heti tulee. On päällä porukka. Pitää ottaa riisto tähän. No, ei mitään. Mä oon keskellä. Ja sitten te tuutte, ei huolta, että te tuutte playoffeissa. Mä tuun varmaan tässä runkosarjan lopussa aika paljon ole kärkyillä, aika paljon hakee näitä maalipaikkoja, mutta sitten playoffeissa mä haluan se Stanley Cupin. Mä tiedän, että tekin haluatte nähdä se Stanley Cupin. Mä tuun kyllä tekemään 2 suunnan duuniikin. Nyt on lähtenyt vähän helposti kiekko pois. Hyvä McKinnon. Ja nyt tohon noin. Vitsi, mä olisin melkein livahtanut tosta välistä. Pidetään eka vaihto lyhyenä. Ei oikein päästy nyt yhtään mihinkään. 2022 Final Rematch. Kyllä. Katotko salkkareita? Mä katoin salkkareita se ei edes 10 vuotta, kun mä olin tyyliin alaviiva yläasteella, mutta sit kyllä jäi. Kun rupes kattoo muita sarjoja ja hiffas kuinka paska salkkarit oikeesti on. Sitten ei jotenkin enää. Tietty pilkäs silmäkulmassa, niitä pitää katsoa ihan hauska silleen. Lähdeskookin kautta. Okei, nyt me pelataan kakkos. Onks Ronekin kentällä? Coach ei vähän kuunnellut mua. Mä oon paljon huutanut nyt, että mä haluaisin lisää vaihtoehtoa Rantasen kanssa. Ja Vasilevskille painetta. Onko liiga? Aina kun NHL-pelaajat äänestää sitä liigan parasta maalivahtia, niillä on semmosia äänestyksiä, niin Vasilevski voittaa aina sen pelaaja-äänestyksen. Siis on voittanut
vaikka kuinka monta vuotta. Eli pelaajat on selkeästi sitä mieltä, että Vasi on paras. Peli on tasainen aika yrittää johtamaan. Pystytkö tekemään sen? Totta kai, coach. I got you, coach. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tätä tänään aktiivisella pelaamisella. Voitte tai kuolema. Rane samalla tonnin säteilyy kuin aina. Mikä ei muutu. Lisää rimpistä videolle. Toivottavasti äijät tykkäs rimpisvideosta. Jos ette nähnyt, niin eilen julkaisin. Petteri rimpisvideo. Pelattiin pari peliä ja kyseli kysymyksiä. Ei. Siis nyt oli Makarilta kyllä huono menetys. Haagen läpi. Annunen pitää saada kiinni. Hieno Annunen. Hakeeks Annunen? Mielenkiintoista taas nähdä ennen pudotuspelejä, että kuka ottaa sen meidän ykkösmaalivahin paikan. Annunen ja Georgiev kuitenkin aika samoin overalleja. En mä usko, että meillä on semmoista selkeää ykköstä. Georgiev on vähän enemmän pelannut. Heis. Mä oon nyt välissä. Laita vaan. Nyt pitää päästä niille Nyt on ilmaveivi paikka. Ai, kun kävi tolpas, mut vähän... Toi ei jäänyt kunnolla haltuun toi, kun mä lähdin ottaa sitä lavan päälle. Se vähän irros siitä. Okei, coach ottaa mut heti penkille ilmaveivin jälkeen. Coachi, hei. Come on, pitää antaa yrittää mut tehdä tommosia. Mä tykkään tästä. Meillä on joku Tortorella coachi. Näkee, että tähtipelaaja tekee ilmaveiviin, niin saman tien heitetään bussialla. Hagel. Ja siitä niin pikku niitti. Tuntuu hyvältä. McKinnon. Heitään syvä. Pelataan nöyrä. Ja sit me lähdetään McKinnonin kanssa hakemaan tää kiekko täältä. Joku laagessa. Aika hyvin laittu tohon väliin. Joo, Tampa pelaa ylimielisesti nyt omissa. Landeskog tohon noin. Ja etukulma. Oi, mikä veiviä. Siellä lepää. Come on, äijät. Hyvä jätkä! Iso. Ja näin. Oliko 61. maali tällä kaudella? Meidän pitää tehdä loppukauden. Siis se on noin 2 maalia per peli. Vähän alle. Joku 1,5 maalia per peli. Pelejä oli jäljellä noin 30. Mulla oli nyt 61 maalia. Eli vähän joo. Ei mitään 2 maalia per peli, mutta semmonen 1,5 noin. Ai että 2 päivän päästä 8 viikoksi Espanjaan. Nää on kivoja nää kesälomat. Eiks teillä jotka alkaa kouluun, niin teillä alkaa koulukin kohta sieltä McKinnonille. Pikku passi ja jupon. Taves, Makar. Laita tohon noin. McKinnon. Mä oon maskis. McKinnon, vedä vaan. Saa vetää, hei. Landes, siis... Mä olin maskis vaikka kuinka pitkään, sit mut tönitään sieltä pois, kun nää äijät ei vedä. Mä laitan viivaa. Siellä on Duckleri. Mä oon maskis. McKinnon. Lande. Laidan kautta. Heis. Mun kautta. Heitään lätty tonne McKinnonille. Kato, kun oli hieno. Ja nyt me saadaan tästä syvää. Just näin. Meillä on kemiaa täällä näin. Hienosti keskellä. Nyt otetaan homma haltuun. Mennään viivan kautta. Nyt pitäisi lähteä kuti. Hyvä. Testataan sitä Vasilevski. Me ollaan oltu kyllä vakuuttavia tässä pelissä. Ja Duckler istuu alas. Come on, hei. Oli yksi rumimpia temppuja, mitä olen jääkiekossa nähnyt. No eikä ollut. Se oli ihan rehti taklaus. Haetaan Vasilevskille tohon noin. Se voisi kimuttaa se. Ikinä tiedä. Ei veskat odota tuot kuteen. Pointti. Voidaan mennä. Otetaanko vaihto? Ei kun mä oon Mikon kanssa täällä. Kyllä mä nyt Mikon kanssa vedän yhden vaihon. Mikko haittaa laidan kautta itselleen. Ei ihan onnistunut. Nishyyskin. Mä oon välissä. Manson nousi tää mun kautta. Ja takatolppa. Mä hain sitä rantasta. Ehkä mä olisin voinut itekin nyt. Pasi, mitä sä... Nyt pois siitä edestä. Pointti Kutserovi. Nyt ei oikein nähdä mitä tapahtuu. Mun pitäisi mennä kyllä vaihtoon. Otetaanko vaihtoon? Nyt vaan coachi huutaa penkiltä, että mitä mä duunaan tuolla. Coach No huutaa fucking goals against anymore. Defend, defend, defend. Ei paljon puolustettu äsken. Landeskog ottanut Kanen paikan ykkösessä. Oliko näin? No joo, no kieltämättä joo. Lande on ollut paljon tässä näin. Onkaan Kane loukkaantunut? Hyvä pointti muuten. Ehkä coach ei ollut tyytyväinen Patrick Kanein suoritukseen. Nyt aukes. Pääseekö mä tosta? Spinorama. En pääse. Niin kuin te tiedätte, vaikka tossa on Radis vastas, niin mulla on noitten tietokoneiden... Nyt Landeskogki. Hienoa. En saanut pistettä, mutta eikö se Landeskog? Se on ottanut sen paikan siitä ykköskentästä ja antaa näyttöjä.
Antaa näyttöjä. Mä olisin saanut kolmannen pisteen tohon noin, mut hieno maali Landeskogilta. Patrick Kane sivuuta. Rahantuloa ei voi estää! Tiedätkö Eki, miksen pystyy liittymään jäseneksi? Jokke, kiitos 2 eurosta. Tiedätkö, miksen pystyy liittyä jäseneksi? No, nyt en kyllä osaa sanoa, miksi et pystyis. En tiedä, onko siinä joku ikäraja juttu. En osaa kyllä yhtään sanoa. Mä voisin Mä tutkin tota asiaa. Mä en oo ikinä kuullut, että joku ei vois liittyä jäseneksi. En osaa kyllä yhtään sanoa. Mutta viime BA Pro Live suunnilta sanoi, että Georgiev on loukissa. Niin, oliko se Georgiev loukissa? No joo, se selittää vähän Annustakin. Voidaan katsoa toi meidän kokoonpano kohta. Kiinnostaa kyllä toi Patrick Kanekin tilanne. Mut nyt kyllä mä haluan toisen maalin tähän peliin. Mulla on nyt ollut vähän hidastunut tahti noissa maaleissa. Tehtiin hyvä yksi häkki, mutta toista huutaa vielä. Hedman. Ja mä menen monet varmaan haluaisi enemmän haastettiin tähän BA Prohon. Nyt kun mun ukko on jo 91 overall, niin tää hommahan rupeaa olla aika paljon helpompaa. Kaikki sen nyt huomaa. Mullahan on tietokoneella +5 jo nopeudessa ja kiihtyvyydessä verrattuna muuhun noissa slidereissa. Mutta mä ajattelin playoffeihin laittaa vielä enemmän. Mä haluan playoffeihin niinku semmosen ultimaattisen haasteen. Ei voi kaikki tulla ilmaiseksi playoffeissa. Mut runkosarja mennään nyt näillä loppuun. Nyt on ollut huono vaihto. En mä oikein päässyt mihinkään, ihan hapoilkin vielä. Löytäisinkö mä Nishyskin? Äijä Hedmani. Ei eikä Hedmanin läpi pitäisi yrittää hakea tommosia. Se oli ihan hyvä. Nyt! Hyvä holti tähän. Pitäisikö yllättää taas? Ei mennään. Tuolla on muuten hyvän näköinen makari Rantaselle. Tavesille. Mikä syöttö Devon Tavesilta? Oho! Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Kukaan ei ole laittanut mulle noin tyhjiin takatolpalle koko BA Pro-sarjassa. Siis mä laitan Makarille viivaa, hyvä one-timer sieltä, sekin olisi voinut olla häkis Rantaselle. Kato, mä edes pyydä syöttöä, Taves löytää ihan uskomattomasti ton välin tohon. Siis ihan uskomattomasti. On niinku pikku kontrasti esimerkiksi nyt siihen Chicagoon, mikä oli ekalla kaudella. Ei sieltä kyllä kellään tultu noilla. Kukaan ei laittanut noilla. Käsittämätön passi. Oisin missannut tuon. Joo, kiitti coach. Mä sanoin sulle, että mä teen pari. Kui pitkään oot pelannut NRiä? Mun eka NR oli 07. Semmonen oma, mitä mä en pelannut jollain serkulla. Eka NR, mitä mä pelasin, oli 04. Mulla on 07 asti ollut jokainen. Eli noin 7-8-vuotiaasta. Nyt Rystel. Oi, ja hattutemppu täyteen. Älkää nyt viittikö. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Hattutemppu, juuri näin. Vasi ihan kebab-kioskilla. Siellä on Tampa ottaa selkeästi enemmän riskejä nyt. Ja se kostautuu 6-2 jo ja 63. maali tällä kaudella. Pointti. Välistä pointti. Yrittää yllättää Annusen, mutta ei. Aivasta, kattokaa nyt. Siis tää mun äijä rupee olla ihan sairas. Ja ei Kutserov voi voittaa voimas mua. Mitä helvettu, tänne näin. Kutserovkin oli pistepörssissä ihan, noniin. Ja Annunen ihme. Aika paljon antoi tuomari mua antaa tuolle Kutseroville. Nöyrää. Siis vähän viime jaksossa musta puhuttiin Lady Bing ehdokkaana, mutta mä en tiedä onko se unohdettu jo. Ei oo paljon siitä kuulunut. Landeskogki. Kyllä mä Patrick Kanestäkin tykkäsin, mutta meil löytyy jotenkin paremmin tällä hetkellä kemiat ton Landeskogin kanssa kyllä. Ai, nyt mä hukkasin tosta. Joo, se oli no goal tuomari, no goal. Tampa yrittää tulla peliin vielä messiin. Toi oli mun äijä tossa keskellä. Mä vaan peruutin tohon Tavesin viereen. Ja tekikö Duclair leualla maali? Miksi toi hylättäis? Siitä Annusen kilven naamalla maali.
Koltsi hei! Ei ollut tarpeeksi seteleitä nyt tuomarin taskussa. Se on muuten sillä lailla, että pojat me hävitään tää peli. Eikä hävitä. Ei Tampa nyt voi tulla. Hei, mitä täällä nyt tapahtuu? Tampa rupes pelaa yhtäkkiä. Laidasta vaan. Terve mikä haasto. Aika paljon tilaa antoi Tampan pakit. Tällä kertaa vasin ollessa. En kattonut YouTube All-Star-peliä sitä futispeliä. Näin vaan somesta kun Niilo 22 teki maali. Ja McKinnon! Vitsi kun se vois vetää rystyltä tosta noin. Ehkä taas tommosissakin tilanteissa vois miettiä sitä omaa niinku maaliennätystä, mitä mä oon nyt hakemassa tässä. Että lähtis vaan niinku rohkeasti hakea ite ratkaisua, eikä ton syötön kautta. Hagel, hieno niitti. Ei jos laittaa eteenpäin. Mä yritin vaan pelaa johonkin ja Landeskoghan tulee sieltä. Ihan puoliväkisin. Nyt pitää laittaa kyllä viiva. Joo, mä olisin menettänyt sen kiekon muuten. Oli pakko vaan syöttää se. 3 minuuttia kellossa. Kunhan Tampa nyt ei saa tähän maalia. Niin ei mitään hätää, me ollaan voitettu tää peli. Rantanen, mene syvä. Haetaan sieltä joku kuvio. Laita takas. Aika hyvä. Nyt tohon noin. Ei päässyt vetää. Landeskog. Nyt se ilmaveivi. Ei. Kato, ei ne tietokoneet päästä mua veiville. Antuloa ei voi estää! Eki, voitko poistaa ton feikki Kangasniemen? Onks chatis feikki Kangasniemi? Kiitos paljon 2 eurosta. Mitä? Mistä mä tiedän, kun pitäis toi oikein? Ei, member-merkistähän mä sen näen. Feikki Kangasniemi. Aikamoista. Joo, mä heitän. Hei, älkää tehkö toisistanne jotain feikkitilejä. Aika musta voitte tehdä, mua nyt ei kiinnosta, mutta toi nyt menee vähän yli. Laitan 24 tunnin bändi, saat sen verran aikaa vaihtaa ton nimen. Noni. Hei, jes. 6-4 voitto. Oli todella hyvä peli. Saatiin pari hyvää tilannet ja ei meillä nyt kyllä ihan hirveästi maalipaikkoja ollut, mutta ne mitä oli, tai no, olihan meillä. Mutta kuitenkin niin kun, ehkä pointti on se, että me nyt käytettiin kaikki maalintekopaikat hyväkseen. Kuitenkin, että ei tullut yhtään tilannetta mieleen, mistä niin ei saatu loppujen lopuksi maali. Oli se yksi McKinnonille syöttö ja se yksi veto sit keskeltä, mutta muuten oltiin kyllä kliinisiä. Ja Devon Tavesin passia ei kyllä tosta pelistä eniten mieleen. Colorado puts in a full 60-minute effort to pull this one out. Hey, this wasn't the only stop in the National Hockey League tonight. Elsewhere around the league. Mitä veikkaatte, pojat? Tuleeko NHL 26 sama peli vai mitä nyt on? Vai päästäänkö kerrankin maksamaan oikeasta eikä kopiosta? Äijät, mitä mieltä? Ei oo NHL 26 kuulunut mitään. Kiinnostais kovasti. Tällä hetkellähän on jotkuthan on päässyt testaamaan sitä testiversiota. Joillekin tuli mailiin niinku beta-versiosta koodit. Mä en oo ite vielä pelannut. En tiedä yhtään, mutta sitähän ei tiedä kukaan, että mitä uutta tulee siihen peliin, niin kuin vaikka ominaisuuksilta ja näin. Että kohta pitäisi tulla trailerit, yleensä ne tulee näihin aikoihin. Ei oo kuulunut mitään, odotan kyllä innolla. Mä oletan, että Biaprohun tulee muutos. Siis come on, pakko tulla. Tää on ollut sama niin kuin, onko tää NR 20 asti ollut sama? Alright, eli me ollaan nyt pelattu 5 peliä. Tai menty 5 peliä läpi, voitettu kaikki. Mä kävin 1 pelissä kentällä. Mikä olisi semmonen seuraava iso matsi? Täällä on Nashville, Pittsburgh olisi kyllä aina kiva. Dallas. Ja sitten on San Jose trade deadline. Mua vähän kiinnostaa toi trade deadlinekin kyllä. Eihän me nyt jengistä olla enää lähes, enkä mä tiedä, uskokaan, että se on mahdollista. Toi Pens on aina kiva. Mä tykkään Crosbya vastaan käydä pelaamassa. Ja en tiedä, onko Crosby lopettanutkin. Se voi muuten hyvin olla. Nashville vastasi, simuloidaan toi, mennään päivällä eteenpäin. Katsotaan, mulla on 115 pistettä tällä hetkellä. Ja ei tehty yhtään Nashvillea vastaan. Oho. Otas täältä. Vanha kunnon sivuttaisliike. Boostit tuolta noin. Yes. Mun ukko kyllä on tullut kaudessa ihan törkeästi eteenpäin näitä arvoja. Yes, siihen penssiin. Kotikentälle vielä.
Nashvillekin ennen sitä. Voitetaanko kaikki pelit tässä jaksossa? Kato, 6-0. Kyllä Colorado löytää löytää pelin tason oikeaan aikaan. Mä käyn katsomassa nytten ne loukkaantumiset, kentälliset. Missä on Patrick Kane? Kuinka pitkään Georgiev on sivussa? Joo, Patrick Kane on siirretty kuule kakkoskenttään. Näin se on. Eli coach ei ollut tyytyväinen Kaneen ja Landeskog on nostettu meidän kenttään. Mutta Lande on ollut ainakin tuon ekan pelin perusteella niin hyvä ja simulaatioskin me ollaan voitettu kaikki pelit, että tämähän on niinku aivan loistava tilanne. Ja meidän kentällisethän on ihan sairaat. Kattokaa nyt meidän jengiä. Rantanen ottanut paikan kakkoskentän keskeltä. Kyllä tulee vaikea. Meitä tulee olla ihan supervaikea voittaa playoffeissa. Joo, Georgiev on loukkaantunut. Katsotaan, onko se täällä. Kuinka kauan se on sivussa? Me ei tarvita nähdä sitä. Georgiev on sivussa. Walker kanssa sivussa. Sitten. Mitä? 117 pistettä. Hetkinen, paljon meillä oli ennen Nashville-peliä? Mun botti otti ainakin pari syöttöpistettä tuohon. Mutta Pittsburgh Penguins vastassa. Ollut pitkään. Siis niin kuin... Mä oon aina tykännyt Penssistä. Nuoresta pitää. Jossain toisessa ulottuvuudessa Pens varmaan olisi mun lempijengi. Paljon. Silloin just rupesi olemaan intohimoinen jääkiekon kuluttaja silloin, kun oli. Mä olin nuori ja sitten katteltiin YouTubesta 9-vuotiaana jotain Pens vastaan Detroit Stanley Cup -finaali-highlightteja. Se oli kyllä hienoa aikaa. 3-2 ja kyllä se Crosby siellä muuten pelasi vielä. Kolmanteen erään ollaan 4-3 häviöllä. Ei auta kun mennä siis pelaamaan vaan. Alright. Verkot tötterölle. Jes, sit mennään. Luin vaan chatti kun peli. Tää on Marsanti Pittsburgh. Oho, nyt on kyllä ihmeellistä. Annunen, laita peli. Siihen Landen kautta. Lande laidasta McKinnonille. Hyökkäysalueelle McKinnon. Jonesikin Pittsburghissa. Kyllä Penssi on niinku vieläkin tuolla vanhalla rungolla niinku jaksaa yrittää rakentaa ton päälle ja kyllä mun mielestä niinku Penssi olisi pitänyt jo aloittaa rebuildin niinku tässä pelissä. Ja muutenkin IRL:ssä. Ei noi Crosbyt ja ne on hommannut tässä pelissä Marsandinkin sinne. Ja... Ei liian vanha runko. Ei oo ketään siellä ympärillä. Yritin yllättää Jonesia. Ei muuten ollut ihan kaukana. Dickinson. Pens olisi semmonen jengi, jonka mä rakastaisin tähän franchise-modessa. Siinä olisi niinku haaste. Se on ketään junnuja ja kaikki parat pelaajat on 40-vuotiaita. Hei, kuka? Siis tästä mä en tykkää täällä Coloradossa. Mua on kyllä välillä heitetty aika levyyksi, mutta kukaan ei tullut suojelemaan missään vaiheessa. Otetaan nopea vaihto tähän. Vedetään Bergstrand ekasta. Tulee aika kivan näköisesti tuolta laidasta, mutta en saanut kiinni. Otetaan vaihto. MP Capsi. Ei oo kyllä ikin sytyttänyt. Sama kuin Ovechkin kanssa sillä ikin sytyttänyt kyllä. Vaikka pelaajana aina arvostanut. Rimpisen lempi NHL-joukkue Boston. No joo, se oli kyllä aika shokeraava. Nyt tohon noin. Pöksyt! Ai, lähti ihan väärä animaatio. Olisiko ilmaveivi? Mä vedän sen Segras-flipi. Kato! Ilmasta! Vitsi kun Colt olisi vetänyt ilmasta. Olisi ollut muuten ihan sairas. Colton, pikku syöttö. Miten me ei tehty maaliin? Jäätävä mylly, mutta Pens vaan kestää. Joseppi. Melkein hitti yli. Malkinkin vielä. Ei, kyllä ne vanhat papat vielä jaksaa painaa. Ikä on kohta varmaan 50 oikeasti. Nyt on muuten paljon tilaa. Pikku suoja tohon. Hyvän näköinen. Joo, mennään McKinnonin kautta takaa. Mä menen maaliin eteen. Täältä ne maalit tehdään. Saa vetää. Makar. Nyt on ihan jäätävä mylly. Kattokaa nyt. Ai niin, no meillähän oli ylivoima. Mä en edes huomannut. No ei ihme tuntunut helpot jotenkin pyörittää. Makar, laita tähän. Vedäs McKinnon one-timer. Niin hyvä haku. Maalin takaa. Yritin haastaa keskellä. Dickinson, tää on mun kiekko. Kyllä se puolustava pakki Dickinson pääsee sieltä kiekonkaan pois. Tää on mun. Saadaan pois se. Jes, jää meille. Pakko jäädä meille. Hirveetä vääntöä. Täällä on 5 äijää laidassa, mut sieltä se Pens tulee. Se haluuta voito tänään. Haluu tällä hetkellä enemmän tätä peliä kuin me.
Erik Carssonkin vielä. Nyt McKinnon. Toudraki. Meneekö? Ja Jones. Martin Jones. Sekään ei ole eläkkeellä vielä. 0 vaan. Toronto mid. Jees. Pens vissiin NRin vanhin jengi niinku pelaajien keski-ikeen perusteella. Niin IRL:ssä kyllä. Erik, laitamme paineen päälle, älä lopeta. Edes NRissä, jos tää coachitkin sanois jotain muuta kuin toi yhden lauseen. Tästä pitää keksiä näitä omia aina. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella, voitto tai kuolema. Joo, oli aika hirveä YV kyllä. Joo, mä heitän ton Kaisan Ui. Mä heitän sen lopulliselle bännille. Mä nyt on bännännyt sitä aika monta striimiä jo, niin nyt rupee kyllä riittää. On saanut tarpeeksi mahdollisuuksia. Muistakaa käyttäytyä siellä chateista. Tai saatte banaania. Hyvä syöttö. Mä jätän tohon. Ai. Oliks vähän vaikea? Mä katsoin, että Girardilla voisi olla ihan hyvä. Hyvä . Jes. 9 minuuttia. Vielä ollut hiljainen matsi. Pensi johtaa vielä. Pitäis saada se maali. Karssa. Ja lämäriin tulee Annunen. Mitä Girard väistää? Girard väisti tuo kiekkoa. Nyt on hyvän näköinen. Länden kautta. Mä tuun ihan täysin. Nyt pitäis saada tohon vauhtiin mulle. Lände! Hakee itee! Olisiko Patrick Kane heittänyt mulle tohon? Ja kattokaa, mä otin yhden coast to coastin mun pelaajalla. Vaikka oli 20 sekunnin vaihto, mä oon heti hapoilla. Nyt mennään äkkiä ottaa vaan vaihto. Saadaan uutta jalkaa. Mä luotin, että Lände olisi laittanut siihen viereen, mutta ei laittanut. Se olisi kyllä hyvä, kun Beaprohon tulisi, että voisi ottaa liigasta tai joku muukin kuin CHL. Jep, ja näin. Maltse painaa Annuselle. 2 maalia jollain perässä. Voi, Luger. Hyvin itse. Uudi. McKinnon. Mun kautta. No, nyt pitäisi jotenkin päästä mukaan tähän peliin. Mä heitän matala. Ei ollut Lände siellä. Ja Lände! Oho! Mikä niitti! Oli yksi rumimpia temppuja, mitä olen jääkiekossa nähnyt. No oli ruma taklaus ja pleksikin ja mitä Bluegeri siellä spagaatissa. Aivan kammottava niitti Ländeltä. Kaveri vetää miehen aivan levyiksi. Siellä on nivuset, siellä on kulkuset, siellä on kaikki sattuu tällä hetkellä. Ja tuomari ei vihellä. Ehkä tästä saadaan vielä. Saadaan vielä comeback. Tohon noin. Mun kautta lähtee one-timer Jones 0. Me tarvitaan kyllä maali tähän vaihtoon nyt. Smith. Laidasta. Valjesta. Kato, nyt paljon peruttaa kyllä. Paljon antaa tilaa mulle. Pitäisikö tosta olisi melkein vetää? Paljon on tilaa. Jumalation on paljon tilaa. Tohon noin viereen. Mulla on kyllä niinku... Selkeästi vastustajien puolustukset on muuttunut vähän tässä BiaPro-aikana. Jengi rupeaa niinku arvostaa tätä mun pelintekoa jo sen verran, että... Tai tämmöstä vaarallisuutta. Laittaa vaan viisaajaa maali eteen ja antaa mun pysyä kiekossa. Mennään McKinnonille. McKinnon välistä! McKinnon! Mihin sä menetät sen? Ländesko karva. Lände! Ihan jäätävä passi, mut miten ei Landeskog tee? Siinä oli kyllä jakso hienoin syöttö, mutta... Lände. Meillä vähän on vielä... En tiedä vielä mitä mieltä on tosta Ländestä. Välillä tuntuu ihan hyvältä ketjukaverilta ja välillä ei. Nyt pakis. Meneekö? Nishyskin taistelee. 4 minuuttia kellossa. En mä voi mennä vaihtoon. Otetaan yksi vaihto tähän. Mä saan kyllä vielä vaiho. Me tarvitaan vaan... Nyt pitäisi toivoa melkein toiset kentit maaliin. Tai sitten... Mulle pitkä vaihto coachilta. Katsotaan. Minuutti 19. Me tarvitaan 2. Kyllä tää on mahdollista. Täysin mahdollista. Pitää uskoa nyt vaan.
Carssoni Sharangovicille. Mä otan pikku kärkyn tähän. Nyt näyttää kautta. Come on, nyt. Antaa mun kävellä. Siis toi rupee olee mun go-to move. Okei, no niin, saatiin yksi ja just näin. Näin kun noi tietokoneet peruuttaa tohon, ne antaa liikaa tilaa, sit pitää iskeä tohon etukulmaan. Toi oikeassa tuuttais pelistä tosta vasemmalta, vedät kämmerystä kämmenen, niin aika monesti toi aukeaa tosta toi kulma. Jones on yllätetty. Jones kattoo syöttöä, pakit ei oikein tiedä mitä pitäisi tehdä ja näin. Maalin päässä. Chatti, tasoitetaanko peli vai ei? Ois mahdollista. Mulla on vielä täydet energiatkin. Kamo, tullaan vielä. Tässä jaksoskaan ei olla hävitty vielä yhtään peliä. Olisi hyvä iskeä tähän näin. 64. maali tällä kaudella. Sukka, hieno malinskilta. Mä käytän energian fiksusti. 55 sekkaa. Tässä on aika. McKinnon laidasta. McKinnon keskelle. Tekeekö McKinnon itse? Hieno haasto McKinnonilta. Malinski. Mä oon keskellä. Ohjuri! Siellä se McKinnon oli. Dickinson. Hieno lände. Tää lände on kyllä ihan loistava karvaaja. Sitten pitää mennä tukitoimille. Tää on mun kiekko. Pakko olla mun kiekko. Toho. Rahantuloa ei voi estää! Ja Seppo. Kiitos paljon, mä katon Sepon kohta. Nyt läpi! Ei saakeli, kun en päässyt. Mikko Rantanen. Menee tän se. Landeskogki. Hakee ite. Tää on mun kiekko. 15 sekuntia. Ei oo paljon enää. Pitää saada riisto. Rane keskelle! Oisko rysty ollut Rane? 8 sekuntia. Ei. Ja Sharangovic. Ja Pittsburgh Penguins hakee aika yllättävän voiton meistä. Ihan hyviä paikkoja saatiin loppuun luotua, mutta ei tarpeeksi. Viljo, kiitos paljon eurosta. McKinnon oli hyvä tontti. Oli hyvä haasto siihen keskelle. Veti ohi. Hyvä ohjuri. Rantasel maalin tolpalla paikka. Landeskogilla paikka. Ne ei tullut mulle ne paikat. Lempi NHL-pelaaja Matthewsin jälkeen. Aho. Mä sanoin pitkään, että Matthews ja Aho oli niinku mun 1A, 1B. Mut niinku sanotaan, että viimeisen 2 vuoden aikana niin Matthews on ottanut kyllä semmosen selkeä liiduspoti. Mutta Aho on selkeä kakkonen. Mä Ahon kanssa pääsin pelaamaan NRiä tossa. Mitä? Siitä on... Se oli 2022 kesä, niin oli niinku yksi elämäni hienompia kokemuksia. Alright. Boston seuraavaksi. Pitäisikö heti mennä seuraavaan peliin? Kuitenkin niinku just tullut häviö alta. Niin pitää näyttää, että me ei hävitä 2 peliä putkeen. Bostonia vastaan. Boston on aina paha. Ja Boston on kanssa aina kiva laittaa maalle. Eikö niin? Eihän Bostonille voi hävitä, mun bottikin tekee. Mikko Rantanen 6-0. Tässä ei tarvii mennä edes pelaamaan. Menkää nyt Bostoni. Mitä? Mulla on täällä jotain Boston-paitoikin. Eihän näitä nyt tarvii mihinkään. Joku Boston sinne lattialle. Rahantuloa ei voi estää! Reperts, kiitos paljon 2 eurosta. McKinnon, mitä McKinnon asia, hei? Come on, my friend, bro! Me ei olla, sä kutsusit, oli se barbecue, oli kaikkea ihmeellistä. Rahantuloa ei voi estää! Rasmus, kiitos paljon eurosta. Hei Erik, koska olen Bostonissa jotkut niistä haluat mennä katsomaan baseball-ottelua, haluatko liittyä seuraan? Siis mä en McKinnon tehdä tylsempää lajia kuin jenkki baseball. Ihan käsittämätöntä. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelillä, se on voitto tai kuolema. Veikko 10 euroa, jumalation, kiitos Veikko. Siis... En todellakaan mennyt kattoo jenkkipesäpalloa oikeesti. Baseball on suosikkilaji. Siis ihan... Baseball on liian hidasta mulle oikeesti. Tykkääkö teistä joku jenkki baseballista? Suomalainen pesäpallo on niinku miles better kuin jenkki baseball. Aitko todella missä tilaisuuden syödä hodareita pallokentällä koko päivä? Mitä helvetin hodareita pallokentällä? Mäkin on duunia hei. Täällä halutaan voittaa se Stanley Cup, jos sä puhut jostain hodareiden syömisestä baseball-kentällä. Hodareita?
Mitä hodari? No niin. Aion sen sijaan järjestää fanitapaamisen joidenkin fanieni kanssa. Just näin. Mäkin no hei. Ei me nyt mitään hodareita mennä. Ihan katastrofi. Ihan ihmeää. Ja nyt Madison Square Garden seuraavaksi. Ehkä maailman ikonisin areena. Kyllä me nyt mennään ainakin katsomaan. Katsomaan, jos on tiukka peli, niin mennään tänne näin. Mulla on muuten yli 1 miljoona seuraajia täynnä. Mä seuraan pesäpalloa. Joo, pesäpallo on ihan jees. En mä kyllä itse sitä seuraa, mutta laina niinku tykkää. Mut jenkki baseball, niin ei kyllä niinku, en käsitä. Ja 3-0, siis mikä tää meidän joukkue on äijät? Niinku, mennään tonne playoffeihin niinku tässä pari jakson päästä, niin silleen, että kuka joukkue voittaa meidät 4/7 peliä? Oikeesti tuplaa ryövytykset Bostonista ja Rangersista. Ja 68 maalia runkosarjasta aina. Mun bottikin tekee hyvää tahtia. Filli nyt ei kiinnosta. Filliä vastaan ei tarvitse mennä pelaamaan. Ootteko pelannut Floridaa vastaan? No en kyllä muista, että olisi Florida tullut missään. Ei me taideta muuten olla. Oliko Florida ihan ekoja matseja sen jälkeen, kun me tultiin jopa tänne? Ei ole muuten Florida ollut. Ei olla pelattu Florida. Täällä on Floridasta 7-3 voitto. Joo, oli se yksi Florida. Ei ole kyllä muuten tullut Florida. Orat, mikä on seuraava kiinnostava matsi? Täällä on Philadelphia, Winnipeg, San Jose. Aika tylsiä matseja. Detroit. Montas peliä me ollaan menty nyt? 5, 6, 7, 8, 9. Eli vielä pelataan 7 peliä, josta me mennään 2 pelaamaan. Alright, eli Dallas ja Chicago. Siinä voisi olla vaikka, jos lopetetaan Chicago. Eli Philly, tuleeko voitto? Kattokaa nyt, missä liekeistä äijä niinku on. Ja taito puhuu lisää pointseja. Olisiko kiekon käsittely saisi se ilmaveivin tehty? En mä pysty. Pelisilmä. Mun rupee kyllä kaikki ole aika maksimis. Luistelukin on hyvä. Fyysisyyt kyllä tarvii aina. Raivokkuus. Aggressiivinen. Taklaaminen. Kestävyys. Mä itse asiassa nostan kestävyyttä, koska mä pelkään niitä loukkaantumisia. Meidän viime kausi loppu loukkaantumisia. Ja vaikka nyt se loukkaantumislaider on pienellä, niin se on silti mahdollista. Niin parannetaan kestävyyttä. Tuliko voitto? Detroitista voitto. Hävittiin San Joselle 5-2. Oho, mutta Dallas Stars on ihan NHL ykkösjengi. 37 voittoa, 17 häviö, 7 jatkoaika häviö. Hyvät tilastot siellä. 2 NHL ykkösjengiä. Ja itse asiassa, kattokaa muuten tätä. Näette tuolta oikealta. Me ollaan meidän divari ykkösenä tällä hetkellä 88 pistettä. Ja Dallas Stars tulee kakkospaikalla 6 pistettä perässä ja peli vähemmän. Eli tää on todella iso peli kanssa divarin voiton kannalta. Jos me voitetaan tää peli, niin divarin voitto vaikuttaa meille erittäin todennäköiseltä. Eli Colorado vastaan Dallas vieraskentällä. Seuraatko jenkkifutista? Siis 2014-16 mulla oli semmonen jenkkikoris kautta Jefu-vaihe, mutta se sit vähän kuoli. Korista mä seuraan vieläkin. Mut tiedän kyllä Jefusta jonkun verran. Ja taas, Botti Tammenpää, loistavaa. Se oli muuten kauden 70. maali, ihan sairasta. Ja sitten 3-3. Eiköhän mennä pelaamaan. Se tulee olemaan kyllä siinä ja siinä, tuuks mä saamaan sen 100 maalia. Mä tarviin tietokoneelta apua. Se mun tietokone on tehnyt hyvää tahtia. Ja sit aina kun mä oon itse pelaamassa, mun pitäisi tehdä se yksi vähintään. Niin kuin aina. Kärkikamppailu. Rimpinen on L, kun on Boston-fani. No joo, vähän samaa mieltä se Boston-fani. Boston-fani, se oli ikävä juttu. Okei, ei laita peli. Ei tämmönen divarin kärkikamppailu ei nyt katkea tommoseen. Gorgievkin on takas. Nykyään edes puuttuu vähän se fiilis tästä pelistä, mitä ennen oli. Kaikki sisääntulot ja fiilis. Muutenkin pelaajat nyt, kun tuo soi räppi ennen vanhaa, se oli pelkkä rocki ja rupes pelaa NRI, siinä oli fiilistä. Okei, vähän sekava. Mut joo, ehkä saan vähän kiinni, mitä tarkoitat. Niin, no tätä... Ne on yrittänyt muuttaa vähän presentaatioa ja näin. Jännä nähdä, mitä ne keksii seuraavaa. Kaikki on hienoa aina alkuun, mutta sitten kun samaa juttua näkee monta vuotta, niin eihän se ole missään asiassa yhtä sytyttävä. Seguin laidasta. Hienoa, kattokaa tätä Landeskoggia. Tuo on hyvää fyysisyyttä tähän näin.
Jopa niinku coach on tainnut kattoo, ajatellut jopa vähän playoffeikin silmällä pitäen, että onks tää Kane, Mäkkinon, minä kenttä, niin onks tää tämmönen liian, tieksä, hyökkäävä ja näin. Landeskog tuo tämmöstä hyvää kovuutta tähän, vaikka totta kai mekin osataan olla kova. Kuitenkin tää on hyvä tää Lande. Ehkä me ollaan kuitenkin enemmän otettu tämmönen taitopelaajan rooli tässä näin Coloradon nipussa. Vaihto, okei, aika nopea vaihto. Mulla oli vielä puolet energiaakin. Ei mitään, laitat vaan nopeasti mut sisään. Just näin, vartti. Ei mennyt kuin 15 sekuntia. Ylivoima. Mikko Rantanen, Nathan McKinnon, Erik Tammenpää, Devon Taves, Lehkonen, hyvän näköinen YV. Makari vaan puuttuu. Rahantuloa ei voi estää! Seppo. Isi Ameria 20. Oho, iso kiitos Isi Amerialle. Iso kiitos. Terve. Seppo on ollut kyllä, tuli isoja donateja tänään. Hyvin sponssaatte mun lomamatkaa ensi viikolla. Arvostan isosti. Otas tonne noin. Älä jaksa. Okei, mua heitellään täällä kentällä nyt ihan miten sattuu tällä hetkellä. Yrittääkö Dallas jopa loukkaannuttaa mut pudotuspeleihin? Ne tietää, että me tullaan todennäköisesti kohtaan Dallas kakkoskierroksella, että... Joo, otetaan vaihto tähän näin. Pitää herää nyt. Fanitkin tulee isoilla sepoilla tänne ja mä en saa mitään aikaa. Onko tullut 100 maalia ilman veiviä? Ei oo kyllä vielä tullut. Colton Walker. Rahantuloa ei voi estää! Mitä taas? Siinä niin. Seppo myskää ja isosti. Seppo myskää. Veikko, kiitos 2 eurosta. Hei, äijät, NR26 mä ajattelin vaihtaa noin mun alertit. Kiva vähän niinku vaihella välillä. NR26 starttiin mä vaihdan noin alertit. Heittäkää visioita, jos... Mikä tulee Sepon tilalle? Ja mikä tulee jäsenääneksi? Mä laitan muistiin sit. Landeskog, Walker. Aika hyvin pääsi. Siis mä oon ihan merkattu. Mut täytyy nyt sanoa, hei, te muistatte Dallasin tästä Via Pro-sarjaa. Te muistatte ekat kauden, ne pudotti meidät Chicagon kanssa playoffeissa. Siis Dallas on koko aikaa osannut pelaa mua vastaan. Mä en tiedä mikä tässä jengissä on. Tää on ylivoimasti vaikea jengi ollut mulle tässä franchise-modissa. Ja ne pelaa aina trappillä. Niillä on aina trappi meitä vastaan. Ihan erilainen pelitapa. Seppo jää, ei tarvi vaihtaa. No jos... Mä oikein tiedän, jotkut varmaan tykkääkin Seposta, mutta paljon tulee myös kommentteja, että jengi ei tykkää Seposta. En mä tiedä, onko Seposta tullut liian ikoninen. Voiko se vaihtaa toisaalta? Voitte sanoa chatissa kommenteissa, pitääkö Seppo vaihtaa vai ei, ja Spurgeon. Yksi juttu, mikä on selkeä, mikä pitää vaihtaa meidän maalivahti. Georgiev. Herra jestas. Siellä on Ottinger vihulla playoff-sarjaa ja meillä on joku Georgiev. Ja Dallas Stars siirtyy johtoon. Haluaa voittaa tämän division. Nyt me oikeesti... Me halutaan tää peli nyt. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Walker oikealta. Landeskogilla. Landeskog. Nyt tohon noin. Snaippi. Ja ripari sisään jäätäviä koppeja. Ei oo muuten Ottinger häkistä. Tää on joku... Onks Dallas laittanut kakkosveskarin meitä vastaan? Yllättävää. Domi heittää syvä. Kamo, hoidetaan tää peli nyt. Tärkeä voittaa se meidän divari. Helpommat playoffit sitten. Foligno. Pelaako aikaa Dallas? Spurgeon. Yritän yksin karvaa täällä. Miksi meilläkin on joku trappi inessä? Hieno Landeskog. Vitsi mä sytyin ja nyt mä pääsen läpi. Ja Kämmeneltä. Terve mikä move ja aivan käsittämätön save. Forsberg. Mikä koppi. Girardi. Rantanen. Nyt. Mikko syötät ohi ton. Ai. Ranen rystylätty. Ei tipu. Tabaskoista tulee 100 euroa. Ai 100 euron donate.
Hei, äijät, nyt, siis normaalisti mä sanon aina joo. Aina joo, mut nyt mä en voi hyväksyä tota, koska mä oon lähes Unkariin keskiviikkona, mihin mä oon venonnut tätä reissua vuoden. Ja jos mun maha on samalla sekaisin kuin se oli viimeksi Tabasco-sotin jälkeen, niin mä en voi tehdä sitä. Mä en voi, se ei oo se arvosta. Ensi viikolla tuut heittää ton saman, niin sit käy. Kiva, tiiäksä, formulakisas siellä lähtöön, niin mun pitää mennä johonkin paskalle, kun ei oo hyvä. Tuleeko Unkarista vlogia? Ei tuu ei tuu, se on mun ihan lomamatka. Sen mä pidän. Mä oon tosi vähän nyt lomaillut. Ja Dallas, tekikö sama aika kuin simuloinnin 5-3? Ei että. Ja mä pidetään 10 minuuttia penkillä. Coach ei ole tyytyväinen mun tekemiseen. Tää on ollut kyllä aika kauhea peli oikeesti. Joo, mä pidän sen lomareissa. Tarvii vähän lomaa tähän. Kesäkin tehty kovasti hommia. Nyt mennään laidasta Heiskanen. 2 minuuttia. Kyllä Dallas ottamassa kovan pään, aha. Mä oon... Ja. Walker laittaa seinille. Mä oon kyllä vähän pettynyt coachiin, että niinku... Sun johtava pelaaja, Tammenpää, sä penkität 10 minuutiksi näin tärkeässä pelissä. Aika niinkun... En oo tyytyväinen, mutta tästä tulee tarinaa jättäs Dallasista vielä. Tätä jengiä vastaan ei tule nimittäin mikään helpolla. Rystykämme rysty ja tolpassa. Mä en vaan onnistu tätä joukkueet vastaan. Tässä on joku. Tää on paha nyt. Sinne niin. Syvä vaan. Tää on Länten kiekko. Länte. Mun kautta. Ei. Ei löydy. Äsken oli hyvä rystykämme rysty ja tolpassa. Anteeksi Länte. Ei ollut tarkoitus. Mitä ihmet. Oho! Nyt vähän vuotaa puolustus. Rantanen. Laidasta. Väli. Ja kilvellä. Ei yllätä. Viivan kautta. Sieltä riparit sisään Lände. Lundqvist. Me ollaan irtopaloja. Se on meidän. Sitten tarvitaan vetoa vaan. Kiekko luukulle nyt. Taves. Laittaa mun kautta. Mä oon Mikko Rantasen kanssa täällä näin. Välistä. Pääsen tohon. Ja pöksyystä ohi. Ei tää voi olla totta oikeesti. Suojella tohon. Nyt on pakko mennä. Mikko Rantanen. Aivan jäätävä puolustus Dallasilta tällä hetkellä. Mä kyllä dominoin. Nyt vaan pitää saada kiekko maaliin. Mitä? Kiekko maalissa? What? Kävikö se ollenkaan? Mitä ihmettä tossa tapahtui? Hetkinen. Nyt oli muuten todella hämmentävä. Upotit sen nopealla laukaalla. Joo, coach, mikä nyt on... Mä haluun kattoo uusina. Mä en pystynyt kattoo uusinta äsken. Coach teleporttas. Miss Matrixissa meikä elää? Siis toi ei näyttänyt, että se kiekko kävi maalissa nimittäin missään vaiheessa. Mitä tässä tapahtui? Aivan käsittämätön mylly. Oli todella hyvä vaihto meiltä. Siitä Harlin polvesta. Mä laitan irtopalan. Laitan Forsbergille. Mitä taikoja mä käytän? Kattokaa. Kiekko teleporttaa tosta noin. Käykö maalissa? Tää on tämmönen uusi, tiiäksä, Ovechkinilla on se oma one-timeri. Patrick Kaneilla on esimerkiksi se rystylaukaus. Barkov on hyvä rankkareis. Mutta tää on tämmönen mun spessukyky. Lasso. Mitä ihmettä oikeesti? Oi ihan käsittämätöntä 20 sekuntia. Näin. Ei riittänyt meillä. Coach ei antanut mun käydä vielä tasoittaa tätä peliä. Tää on vaikea jengi meille tää Dallasi. Mä en muuten tiedä, pitääkö mun playoffeihin edes muuttaa näitä slidereita. Ei tää kyllä kauhean helppoa nimittäin oo. Mä oon käynyt kolmes pelissä pelattas jaksossa ja 2 häviötä. Kyllä mä nyt oon ite tehnyt tulosta, mut ei vaan niinku... Häviö on häviö. Minkäs teet? Jengi pelaa tällä hetkellä paremmin simulaatioissa kuin minä kentällä. Jotain pitää tapahtua nyt. Onks mä liian itsekäs täällä kentällä? No, 2+0 taas tohon. San Jose Sharks vastas. Ja trade deadline vielä. Mennään ton trade deadline yli. Katsotaan tapahtuuks mitään. Mähän en voi pyytää tradea tällä hetkellä, enkä mä muutenkaan pyytäis, mutta katsotaan. Ehkä GM... Ehkä se tradeaa, mutta en mä. Kuka tästä pelistä tietää ikinä mitään. Niin kuin äsken näitte, tässä voi tapahtua ihmeellisiä asioita. Nyt on pitkä simulointi muuten.
Joo, nyt taidettiin mennä trade deadline yli. Joo, katsotaan, tuliko muutoksia meidän kokoonpanoon? Tekikö GM mitään muutoksia? Ja se, mitä mä haluaisin GM:ltä nähdä, on meidän maalivahtipeli. Hyökkäykseen ei tullut yhtään mitään. Meillä on sama hyökkäys kuin aina, ja tämähän riittää. Mehän tehdään ihan törkeästi maaleja. Puolustus näyttää samalta, maalivahdit. Ei. Kyllä se GM ja coachi vaan luottaa tähän meidän nykyiseen nippuun. Mulla on huono fiilis tosta meidän maalivahtipelistä. Me ollaan todella paljon päästetty omiin maaleja tällä kaudella. Mikä 20 kospessu? Ei ole nyt niinku ajatuksissa mitään erikoista. Hetkinen, eli Jes, 137 pistettä. Otettaisiko tuon Chicago-pelin stoppi? Toi on aika hyvä ja herran jestä, siellä on Florida. Kyllä me otetaan toi Florida-peli. Pitäisikö pelaa jopa molemmat, Florida ja Chicago? Katsotaan mitä tapahtuu. Tää on kuitenkin, ensi viikolla ei tule Biaprota, kun mä oon tosiaan siellä Unkarissa, niin mä voisin ottaa melkein tossa tähän näin 2 peliä. 2 mun edellistä jengiä, Chicago ja Florida. Chicago on, kuvitelkaa nyt, liigan 3. viimeinen. Aika aika käsittämätöntä, kuinka huonosti ne on pärjännyt ilman mua. Ne ei ole vaan saanut niinku missään vaiheessa hommaa rullaa. Siellä Connor Bedard tekee silti omaa juttuunsa, mutta jengi ei muuten pärjää. Patrick Lainetta hommattu sinne ja näin, mutta ei riitä. Ei riitä, niin ei riitä. Oliko Annunen treidattu? Niin se oli Matt Murray 2, mutta onko Annunen sit vaan loukkaantunut vai onko se treidattu? Katsotaan. Vilttiketju. Annunen on treidattu! Mitä ihmettä? Okei, eli coachi luottaa Georgieviin. Georgieville mennään, Matt Murray on 2. Luotatteko te chatti meidän maalivahtipeliin? Mä en nimittäin luota. Se tulee olemaan ainoa. Mä sanoin, että meidän niinku kentälliset on yksi. Tää on yksi siis kenttäpelissä me ollaan yksi ainoa historian parhaimpia joukkoja, mutta toi oikeasti maalivahtipeli ja tommonen tietty puolustuspeli, niin ne voi kyllä tappaa tämän koko homman. Mutta Chicago vastassa 1-1 viimeiseen erään. Kyllä me mennään tähän näin pelaamaan. Matt Murrayllä on 2 Stanley Cupia. Sillä on jopa tietty Stanley Cup-kokemus. Mä haluaisin nähdä Murrayn tuolla maalissa. Me ei ole taidettu nähdä Murrayä vielä. NHL Slapshot oli goated. Se oli kyllä sairas. Olisiko Eki maali YouTube All Starsiin? Tulee kutsu, niin sit mä menen. Ihan varmasti saanut Ramirez potkut. Ei, kyllä se kato. Kyllä teidän kaikki rakastama coach oli siellä penkin takana. Mä tiedän, että näitte se. Räppi. Yritin yllättää vanha-aikaisella. Mut nyt 2 viime peliä, missä me ollaan käyty pelaamassa, me ollaan hävitty. Coachi, hei! Moro! Mitä heijä? Kaikkien rakastama. Mut coachi on vähän masentunut. Silloin tiedätkö, kun jengi ei pärjää, se kattoo tuolla sivusilmällä tammenpää. Mä tuun tähän vaihtoaitioon eteen. Missä mä menen? Täällä näin. Ei, kato, mä tuun tähän näin. Ei, coachi niinku kääntää, se kattoo aika oikealle. Sitten mä tuun tähän, se kääntää katset vasemmalle. Kato, se tietää, mitä se on menettänyt. Se on surullinen. Näin se on. Ja Chicago. Onko trappi? Dallasin trappi. Oi herran jestas! Au! No ei mitään, vedetään jalkojen välistä. Ei vitsi kun. Oikein, nyt lähdettiin vähän. Jones veti. Mikä tää Jonesi? Siinä ei paljon muuten kaverisuhteet mietitty äsken. Jones veti mut aivan levyiksi. Mut coachi tietää, ne on ottanut Dallasin trapin käyttöön. Tietää mikä mut pysäyttää. Rahantuloa ei voi estää! 2 euroa Ramirezin kunniaksi. Come on Ramirez. Legend coach. Ramirez on välillä käynyt tällä kaudella tupla-agenttina meidän huoltajahommissa. Senkin te ootte varmaan huomannut. Jos olisin Chicago GM, antaisin Ramirezille ylennyksen legendaarisesta käytöksestä. Niin tää potkut kun jengi ei pärjää. Ylivoima hei! Nyt tehdään. Ja keskelle. Tän Gorgiev. Niin Syski. Laita tohon. Okei, hyvän näköinen. Mä tuun rauhassa tästä näin. McKinnon. Mitä sä McKinnon duunaat? Tohon noin, mun kautta. Jes.
Ihan auki Colton, ihan auki ja se on siellä. Oliko ensimmäinen syöttöpiste? Oliko ensimmäinen syöttöpiste tähän jaksoon? Coltonin 10. maali tällä kaudella. Ja onko meidän YV-kenttä jopa vähän muuttunut? Ross Colton saa YV-aikaa. Hakee hyvin tuon boksin väliin. Mä tykkäsin tästä hausta. Ja etu yläse. Hieno haku. Onko Chicago-faneilla tammempaa paita paalla? Joo, me katsottiin tää viime jaksossa. Että mehän pelattiin Chicagos viime jaksossa Chicagoa vastaan, niin siellähän oli kaikilla oli tammempaa paidat päällä. Ne ei oo päässyt yli musta vielä. Se on niinku semmonen ekse, mistä sä pääsee yli. Ja siellä on. Mä oon tullut aggressiivinen. Okei! Ei tulla Chicherin, kuka sä oot? Sä et ollut Chicagos silloin, kun mä olin siellä. Kattokaa, siinä Kempe kattoo vieressä, Jones kattoo vieressä, Bedard kattoo vieressä. Ne ei oo ikinä nähnyt, että tää ei hävi tappeluun, niin ei ne niinku... Ne on aika huolissaan niitten joukkuekaverin puolesta, kun toi etu suoraan osuu tohon noin. Istuu alas, niin jutella. Täällä on peli käynnissä. Yksi ei löydä kotiinsa enää tuolta jäästä. GM tehnyt fiksuja päätöksiä, kun ottanut Lusikin pois YVltä. Joo, se Milan Lusik YVllä oli kyllä aivan katastrofi. Noniin, sit tarvitaan se maali. Come on. Meidän pitää muistaa se 100 maalia. Pakko tehdä. Pakko ruveta tekemään näitä häkkejä. Makar. Nyt. Mä pääsen kyllä tosta. Nyt heitetään vaan rystykämmen rysty. Ei voi. Siis Dallasia vastaan kävi ihan sama. Rystykämmen rysty tolpassa. McKinnon. Tohon noin. Hyvä haku. Mulla olisi pitänyt heti vetää. Mä jään vähän aikailemaan liikaa. Ruin. Nazar. Mä jään vähän kärkyllä. Landeskog. Löytäisikö? Mä tuun vasemmalta. Makar. Leikkanut tonne vasemmalle. Täällä. Hieno syöttö. Aivan loistava. Nyt haetaan. Ai ihan pikku muuvi. Ja siellä on jäätävä seivi. Ja lisää tulee. Hae ite vedolle nyt. McKinnon. Yritin jalkojen välistä. Olisi ollut ihan sairas, mutta järri. Oho! Kuka tappelee? Mitä tapahtuu? Nathan McKinnon. Ottiko jäähy? Painii siellä. Miten McKinnon sai tästä jäähyn tuomari? Erik laitamme paineen päälle nyt. Juu, coach, mutta me puhuu tolle tuomarille. Siis siellä Chicagon pelaaja heitti hanskat, McKinnon ei tehnyt mitään ja McKinnon sai muka jäähyn. Aika huono. 4v4. Nyt on paljon tilaa kentällä. Saiko Chicago? Joo, Chicagokin pelaaja sai siitä. No mä mietinkin, että oli aika ihmeellinen kyllä, jos McKinnon olisi sanonut pelkästään. Nyt on tilaa kentällä. Mä pääsen Mikko Rantasen kanssa dominoimaan 4v4. Tätä me ollaan odotettu. Kempe, Jones, Chicherin, Tamu. Rantanen, laita mulle. Makari ja Rantasen kanssa vielä. Pikku kikka tohon. Ei vittu! Älä jaksa. Ei tää Bea Pro-sari lopu näin. Ei tää Bea Pro-sari lopu näin. Päälyä jäähä taklauksen jälkeen. Aivotärähdys. Tää näyttää pahalta keissiltä. Toivottavasti se on vaan lievä aivotärähdys. Älkää jaksako. Joo, siis se on mahdollista, tää voi olla viimeinen Bea Pro-jakso, jos mä oon loppukauden sivussa. Eihän mä kerkeä enää vetää mitään neloskautta. Ei perkele, kun pitäis vaan olla varovainen. Leikkaan keskelle ja... Ai että... Kuka taklas? Käydään kattoo kuka veti. Jotenkin oli, en tiedä. Oli turha haasto jotenkin keskellä. Vitsi, 20 peliä jäljellä runkosarjassa. Pitäis ottaa easy. Ei tarvii hakea tuommoista haastoa. Oliko Chicherin aivan moteissa, kun mä vedin sen tappelussa ja... No joo, en mä kyllä tossa oikein kerennyt sitten. Mä olisin voinut vasemmalle hakea. Se oli vaan huono syötön pyyntö multa. Totta kai kun mä pyydän syöttöä, niin Makar laittaa ja...
Chichirin vetää. Onko siinä BA Pro-sarjan viimeinen tilanne? Mä putoin aika perselle, ei mitään hätää, mutta sit se pää lyö jäähän. Ja se on paha. Se on paha tilanne. Oli yksi rumimpia temppuja, mitä olen jääkiekossa nähnyt. Mua nyt ei kiinnosta taas yhtään, mitä tässä pelissä päättyy. Kuinka kauan mä oon sivussa. Please sano, että mä oon takas ennen playoffeja. Please. Sinne taisi mennä se 100 maalia kyllä. Mä ainakin kävelen pelin jälkeen, mutta tää nyt ei kerro vielä mitään. Ei. Mulla on traumat siitä kakkoskauden Floridasta, missä mä loukkaannun 3 kertaa ja kausi päättyi loukkaantumisen. Äijät, mua hirvittää nyt. Milloin mä tuun takas? Let's take a look around the league and some of the final scores out there tonight. 72 plus 66 kausitehot, 138 pistettä. Ja onko kausi ohi? Please. Jos se on lievä aivotärähdys, mä voin tulla takas aika nopeastikin. Katsotaan mitä tapahtuu. Kentällisen tila on loukkaantunut. Simuloi seuraava ottelu Floridaa vastaan. Onko takas ennen sitä? En ole. Ja mehän ei nähdä mistään, kuinka pitkään mä oon loukkaantunut. Sehän on tässä nyt se huono juttu. Ilmeisesti te ootte sanonut mulle tässä alamittarissa, missä tuossa liikkuu noita tilastoja ja juttuja, että siinä näkyy välillä niinku loukkaantumiset. Mutta muuten me ei nähdä yhtään. Joo, mä en lopeta tätä liveä ennen kuin mä tiedän, kuinka paljon mä oon sivussa. Koska jos mä oon koko kauden, niin sit on BA Pro-sarja siinä. Vitsi, mun pitää olla varovainen noitten kanssa. Ei voi vaan leikkaa tohon keskelle. Ei oo hetken käynyt mitään, niin itseluottamus noussut ja näin, mutta... Nyt ollaan 3 peliä simuloitu. Mikä on tilanne? Loukkaantunut edelleen. Ai että. Vieläkään ei näy mitään. Lisää, mennään eteenpäin vaan. Simulle tärkeän tapahtumaan. No mut se ei meinaa, se ei ota mua takas automaattisesti silloin, mun mielestä loukkaantumisen jälkeen. Minnesota. Sitten on Toronto, Tampa. Kausi menee jo ihan loppuvaihetta. Jännäks menee. Mä en oo vieläkään takaisin. 100 maalia nyt on unohdettu. Nyt mietitään vaan sitä, että me päästään pudotuspeleihin pelaamaan. Kautta ei oo paljon jäljellä. Se on huono merkki, jos on tullut pääosuma ja mä oon näin kauan sivussa. Onko se jotain vakavampaa? Kautta on jäljellä 1, 2, 3, 4, 5 peliä. Ja mä oon vieläkin loukkaantunut. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta, mä oon vieläkin loukkaantunut. Kautta jäljellä 5 peliä. Mennään 3 peliä eteenpäin. Moro Tatu. Pens. Hyvin kyllä jengi voittaa ilman muakin. Tää jengi on valmis voittaa. Kyllä totta kai ne tarvii mut playoffeihin. Kentällisen tila. Edelleen loukkaantunut. Tuossa näkyy kohta loukkaantumiset. Katsotaan. Ois kyllä kiva tietää nyt. Me ollaan voitettu meidän divisioona jo. Me ollaan varmistettu meidän divisioona. Me ollaan pisteenperäiset pisteiden. No niin, nyt on loukkaantumista. Mitä siellä lukee? Oi vitsi. Tuk. Pageu. Montebolt. Missä on Tammenpää? Missä on Tammenpää? Minnesota. Missä on Tammenpää? Ei näy Tammenpäätä. Ei sanottu mitään Tammenpäästä. Älä jaksa. Ei lukenut mitään Tammenpäästä. Mä en tiedä, onko toi hyvä vai huono merkki. Päivälle eteenpäin. Joo, kyllä mä luulen, että me voidaan mennä suoraan runkosarjan loppuun. Onko ura kirjaimellisesti ohi? 2 peliä runkosarjaa jäljellä. Washington ja Vegas. Katsotaan nyt playoffit alkaa seuraavaksi.
Katsotaan runkosarjan loppuun kaikki pisteet ja sarjataulukot ja nää. Winnipeg vasta sekalkierroksella. Ja onko nyt näin, että mä en pääse pelaamaan? Mä oon edelleen loukkaantunut. Et voi olla tosissas oikeesti. No, käydään kausi läpi. Mulla oli jossain vaiheessa kautta niinku Gretzkin pisteennätykset, maaliennätykset. Kaikki oli kiikarissa ja se päättyy loukkaantumiseen. Kun kautta on jäljellä semmonen 15-16 peliä. Näin se vaan on. Koko NHL:n pistepörssi. Mä varmaan silti voitin kaikki mahdolliset pokaalit. Mä voitin NHL:n pistepörssin. McDavid voitti mut maalipörssissä maalilla. Mä en voittanut maalipörssiä enkä pistepörssiä, mutta ihan ylivoimaisesti pistepörssin. Mä luulisin, että mä voitan Hartingin ja kaiken, koska mulla oli pelejä vähemmän. Kuinka kauan mä oon sivussa? Tää on ihan katastrofi, että sitä ei näyttäisi Viaprossa missä. Uran lopettava loukkaantuminen. Tää olisi kyllä huonoin mahdollinen lopetus tälle Viapro-sarjalle. Jäisi aika kanakynittäväksi tohon seuraavaan NR26 franchise tai Viapro. Ensimmäinen peli playoffeissa. Winnipegia vastaan. Playoffeissa mennään kyllä hitaasti. Katsotaan kuinka pitkälle. Katsotaan ensinnäkin mitkä siellä on kentälliset tällä hetkellä ilman mua. Mitä täällä on niinku? Patrick Kane laittu ykköseen. Ja ei vitsi, Mikko Rantanenkin on sivussa. Gorgiev on sivussa. Annunen on tullut takas. Okei, Annunen ei ollut poissa. Äijät, me voidaan hävitä tää eka rundi. Rantanen on pois, mä oon pois, Gorgiev on pois. Tää nyt on ihan Hot Dog McKinnonin varastaa homma. Simula se ei jumalauta. Simuloi ottelu. Mut me johdetaan sarjaa 2-0. Okei, come on. Milloin mä palaan? Kolmas peli Winnipegia vastaan. Winnipeg kaventaa sarja. Herra jestas. Tää on ihan kauheeta. Tää on ihan sama kuin viime vuonna. Aivan niinku sama juttu. Ja 2-2 sarja. Joo. Kotikentällä. Mä en oo vieläkään takas. Onko Mikko Rantanen takas? Mitä? En olis kyllä uskonut. Mä ajattelin, että tää toka jakso runkosarjaa. Sit tulee tommonen loukkaantuminen taas. Joo, ei oo kukaan takas vielä. Ei oo Gorgiev takas, ei oo Rantanen takas. Ei. Me tullaan häviämään. Meillä on niin tärkeät menetykset, että me tullaan häviämään tää sarja. Me johdetaan 3-2. Siis tää on ihan käsittämätöntä. Älä mene Game 7. Älä mene Game 7. Me voitettiin eka rundi. Nyt please. Siellä on Dallas vasta seuraavana. Edelleen loukkaantunut. Kuinka pitkä? Minnesota vasta. Voittiks Minnesota Dallasin ensimmäisellä kierroksella? Mennään katsoa se pudotuspelipuu. Sori, tää nyt on todella sekavaa tällä hetkellä. Pieni ressi päällä mun NHL-uran suhteen. Minnesota pudotti Dallasin. Eli Dallas on ollut mun niinku Akilen kantapää tässä Viaprossa, mutta Minnesota on pudottanut ne. Toisella puolella brackettia siellä on Florida vastaan Tampa ja Jersey vastaan Buffalo. Ura taisi loppua siihen. Niinpä. Niin taisi olla kyllä. Simuloidaan seuraavaa. Joo, eka peli Minnesota vastaan. Mä oon edelleen pois. Ja Minnesota voittaa se. Minnesota johtaa sarjaa 1-0. Toinen peli Minnesota vastaan. En oo vieläkään kokoonpanossa. Ja Minnesota johtaa sarjaa 2-0. Se on siinä. Se on pois siinä. Tää BA Pro... Kaiken sen BA Pro jälkeen. Siis Chicagon ykköskauden palkintojen jälkeen Floridassa. Haisi jo Stanley Cupilta. Loukkaantuminen. Kolmoskaudella meillä on ihan käsittämätön jengi. Mä rikon kaikki ennätykset. Loukkaantuminen. Okei. Me kavennettiin ottelusarja. Tää sarja on tällä hetkellä 2-1 Minnesotalle. Paljon tää nyt on. Mä menen ihan sekasin tästä. Voitettiinko me toi äskeinen peli? Onks tää 2-2? 2-2. Tää on ihan älytöntä.
Chicago vastaan vielä loukkaantuminen siis. Kuka voi kirjoittaa tämmöstä tarinaa? Hei, loukkaantumiset. Ei, näkiks kukaan tosta alhaalta loukkaantumiset? Lukiks sieltä Tammenpäätä? Lukiks sieltä Tammenpäätä? Ei jumalauta, en mä nähnyt ainakaan. Sarjatasa. Kuka voittaa seuraavan peli? Ja Minnesota. Minnesota johtaa sarjaa 3-2. Ja tää voi olla tän Biapro-sarjan viimeinen simulointi. Tulisiko joku ihme parantuminen? Ei. Game 7. Vähän on jännittävää katsomossa. Game 7 ja mä oon vielä... Hei, oikeesti, laittakaa mut sinne kentälle. Siellä on Game 7. Siellä on Game 7. Ja, mut Mikko Rantanen on takas, please. Hoitakaa tää ilman mua tää sarja. Annunen pöntö. Siis voi helvetti. Mennään viimeistä Biapro kautta. Loukkaannuin 15 peliä, jos just tulitte, niin loukkaannuin 15 peliä ennen kauden loppua ja mä edelleen loukkaantunut. Tää on viimeinen kausi. Game 7 Minnesota vastaan, mä katon katsomosta. Mä menen simuloimaan ja... Big boys need to be big boys. Nyt Rantanen, McKinnon, please. Please. Hoitakaa tää Game 7. Kumpi voitti? Me voitettiin! Mut mä en oo vieläkään takas. Herran jestas, Minnesota johti jo 3-2 tota sarjaa. Nashville vastas seuraavana. Mitä täällä tapahtuu? Missä mä oon nyt? Hei! Missä mä oon? Nashville vastaan Colorado ja Tampa vastaan Devils. Voiko olla, että tulee kannu? En mä usko, että ne ilman mua voittaa. Siis ei voi olla totta. Okei, mä simuloin edelleen. Mä simuloin siihen asti, kunnes mä oon takaisin. Kumpi voitti ton peli? Tää on vaikea, kun tää ei kerro mulle suoraan sitä sarjatilastoa. Nashville voittaa ensimmäisen pelin. Ketä siellä Nashvillessä edes pelaa? Ei me tiedetä, eikä sitä näe mistä. Loukkaantumiset. Siinä oli alhaalla taas loukkaantumiset, mutta ei siellä lue mitään Tammenpäästä. Mitä jos mä otan tämmösen resetin? Mä otan tallenna ja poistui ja mä tuun takas. Mitä jos tää on vaan lagannut tää Biapro? En mä tiedä, mä kokeilen nyt jotain. Pitää kokeilla jotain. Biapro-ura. Ei voi kyllä periaatteessa kuin itteeni syyttää. Mun olisi pitänyt panostaa niihin loukkaantumisiin enemmän ja en tiedä. Liian riskillä mä oon ehkä pelaan. Perkelee. Simuloidaan seuraavaa ottelua. Mä en oo vieläkään takas. Toinen peli. Okei, sarja on 1-1. Nashvilleen takas mentäessä. Kolmas peli. Coachi, come on, ooks mä back? Kuuntele, haluan sinun keskittyvän. Koettele rajoja, se pistä vauhtia joukkoon. Se voimme voittaa tämän ja tuoda kapin kotiin. Mä en oo coachia edes pelaamassa! Olemme valmiina valmentaa. Mitä helvettiä? Valmentaja olen aina parhaimmillani. En tiedä, miltä alisuorittaminen näyttää. Just näin, mutta onks mä pelaamassa? Nöyryys ei ollut yksi vahvuuksista. Kyllä sä tiedät, mut coach. Mua ei nyt kiinnostaa yhtään oikeesti, mitä sä höpötät täällä. Coach on silleen. Mene pois, coachi, nyt. Aktiivinen! Se ei loppunut vielä. Oikeesti se Minnesota Game 7. Se oli niin lähellä. I'm back! Mikä keskinen divisioona meidän? Me ollaan jo konferenssifinaaleissa. Nyt valot päälle. Mua ei nyt joo, ihan sama. Huhhuh. Äijät. Mä jätän jakson tähän. Mä oon tosiaan lähes Unkarin katsoa formuloita. Mä en ensi viikon maanantaina ei tuu Biaprota. Mut nythän on semmonen juttu, että tätä sarjaa on vaan tasan yksi jakso jäljellä. Ja siinä jaksossa me mennään nämä konferenssifinaalit loppuun, jotka on tällä hetkellä 1-1 tilanteessa, ja Stanley Cup-finaalit. Eli teidän pitää nyt pari viikkoa venää sitä, mutta se tulee olemaan tämän Biapro-sarjan huipennus.
Stanley Cup tai ei mitään. 2-1, itse asiassa 2-1 johdetaan Nashvilleen tällä hetkellä. Tulee tiukka loppu. Ehkä sä jätät. Ei, mutta se oli ideakin. En mä nyt, toi Chicago-peli olisi muutenkin ollut viimeinen. No niin äijät, oli ressaava jakso, mutta oli huikea jakso. Tämmöistä draaman kaarta tää oikeasti tarviikin. Chicago loukkaannuttaa mutta jengi taisteli ilman mua, ilman Mikko Rantasta. Just ja just. Vähän rahaa loukkaantumisesta toipumisen kunniaksi. Kiitos paljon Veikko. Noniin, mutta äijät, tosiaan, mä lähden nytten, eli videot tulee normaalisti, mä oon rekordannut videon ulos tänä sunnuntaina, mutta sitten nyt keskiviikkona ei tule live franchisesta ja ensi viikolla ei tule live Biaprosta. Eli liveen kanssa mä oon takas sitten ensi viikon keskiviikkona uuden franchisen kanssa. Alright. No niin, kiitos paljon supportista, kiitos superchateista, kiitos kommenteista, kiitos ihan kaikesta. Muutenkin tää Biapro-sarja on ollut ihan sairas tänä vuonna ja nyt ollaan ihan loppumetreillä. 1 jakso jäljellä. Tuleeko se Stanley Cup? Se selvii 2 viikon päästä maanantaina kello 3. Kiitti ja moro.